Morjesta vaan kaikille, se on Sampesteri täällä uuden videon parissa ja tänään me koitetaan päästä Venus MC rikkaimmaksi pelaajaksi. Mä veikkaan, että se on mennä pari päivää, no en mä nyt usko tähän parissa tunnissa kuitenkaan ohi. Mä oon helpperi täällä, äsken saatiin just jo kreittiin, niin se tulikin mukamaan. Mä laitan tonne deskiin linkin Discordiin ja IP:n, niin voitte tulla itekin pelaamaan tänne. Ja näin. Mutta me nyt niinku tämän videon tarkoituksena on tulla servun rikkaimmaksi pelaajaksi, mikä vaatii aika paljon. No tarvii 100 000 ja mulla on 2000. Mä veikkaan, että alkuun katsotaan, mun peliaika on 1 tunti ja 13 minuuttia. Mulla on musta tuntuu, että alkuun vois vaan katsoa, että mikä olisi se meta. Musta tuntuu, että se voisi olla oret, ehkä puu, entä jää. Jääkin voi ehkä olla meta. Mutta katsotaan nyt, että kuinka vaikeeta se on oikeesti päästä servun rikkaimmaksi pelaajaksi. Tälle sugarcane. Ehkä vois muuten sugarcane se ei oo hirveen nopeeta. Bambu olis kyllä. Pitäisikö ehkä löytää jungle? Mitä mä veikkaan, ettei oo hirveen helppoa. Vois muuten kans katsoa vähän pie charttia, koska täällä voi olla mitä nää base. On katso tää shipwreckin täältä. Ja sieltä on sen kartan, koska mä veikkaan, että se on kyllä tossa rannassa. Se aarre. Mut katsotaan. Venäs. On kirjojakin tarvii. Kompastikin tuli. Otetaan vaan kaikki. Siinä voi tähän katsoa hintoja. Paljon tällainen yhden. 1 per 4. 8. Mutta onko se tässä? On. Se on vaan vähän täällä päin. Joo. No tiesi, se on tällä rannalla. No, tästä. Venas. Tässä oli sit tässä oli 9 asiaa. Kelppi. Tää pitää katsoa. Onko tämä meta? Sel. 1 kelppi on joo. Mä löysin metan. Kelpistähän saa automaattisen. Musta tuntuu, että tää on kyllä meta. No niin, mä keräsin kaikki. Miten jos keräis vähän tätä hiekkaa? Mä en muuten koskaan käynyt Netherissä katsoamassa, että jos siellä olisi ollut jotain arvokasta. Mitäköhän siellä olisi? Varmaan
kvartsi. Musta tuntuu, että tää on kyllä aika hyvä meta. Ja sit jos ne kerää tälleen. Joo. Jos tossa tulee 15k, niin me ollaan aika nopea Baltup 1. Tässä on vielä enemmän tätä. Mä aion laittaa tänne homen. Itse asiassa mennään tekemään se heti. Mennään ykköselle. Ja mulla pitäisi olla täällä, joo. Mulla on water breathing potioni. Mennään takas home kakkoselle. Ja nyt mä voin hakkaa nää ihan kaikessa rauhassa, ilman mä hukun. Moi. Mä myin inviillisen kelppiin, mä sain 20,2k. Mä oon nyt tätä kelppiä myynyt aika paljon. Mulla on 41k ja mä oon Baltop 4. Sitten kun mä myyn seuraavan ilmillisen, niin mä pääsen suoraan kakkoseksi. Elikkä musta tuntuu, että tää video onkin aika nopeasti ohi. Et ei nyt mennytkään muuta. Mä luulin, että se voi mennä helposti monta päivää. Mä kerroin mulle ylläpidolle tästä, mutta nyt mun pitää vaan toivoa, että Apina Gamer tai Karvis ei korjaa tätä. Koska tää on niin OP. Mulla on tavoite päästä Baltop 1 ennen kuin mun on peliaika mennyt 3 tuntia. K. Let's go! Mä oon Baltop 2 vihdoin. Mä oon Baltop 2 ja mä myyn vielä 2 invillistä, niin mä oon Baltop 1. Ajatelkaa, yksi kelppi on 12. Mä oon ihan just Baltop 1. Limpparit ei oo sarvulla. Niin mä pääsen sen ohi. Pitää vaan vähän myydä, enää paljon tässäkin on. Jos mä myyn niinku 2,5 stackia, se on 1k. Elikkä... No, se on... 3 stackia enää. Mennään tästä Penenkaan ja... Ensimmäinen stacki. Toinen stacki. Ja se on siinä. Näin. Minusta tuli tämän serverin rikkain pelaaja. Pitää nyt vielä varmistaa. 2,2k Baltop. No ei herraista, mä tarvin vielä tonni. Hitto mikä clickbaitti. No mennään täältä vähän hakkaamaan. Joo, no... Virallisesti mä voin niinku nyt sanoa, että... Näin minusta tuli tämän serverin rikkain pelaaja. Ei oo päivittänyt vielä. Hitto. No ei oo totta. Mä kerätän nyt tuohon 100 tonniin, kun se on niin lähellä.
No, sellataan yksi vielä. Tuo 100 tonnia. Elikkä virallisesti mä rikoin tässä nyt 2 ennätystä. Baltop 1, mikä nyt ei vielä oo. Ja servun ensimmäinen 100. Let's go. Nyt mä oon virallisesti servun ensimmäinen 100k. Baltopi nyt ei oo vielä, mä voi vaikka relogaa. Jos se nyt olis. Baltop. Ei vielä. Mutta mä oon virallisesti servun rikkain pelaaja. Joten tää video oli ihan onnistunut. Ja näin minusta tuli tämän serverin rikkain pelaaja. Tälleen niinku videon julkaisuhetkellä niin meikällä on ihan just 300 000, että joo, mä oon vähän käyttänyt sitä taktiikkaa, mä oon ylivoimainen ykkönen tällä hetkellä listoilla, että joo.